Morjens! Hei, tää voisi olla jopa aprillipilaa, mutta ei ole. Eli Merikarvia-jokipäivä tulee 27.4. huhtikuun viimeinen lauantai Merikarvialle. Ja aikaisempina vuosina me on järjestetty pussikyydit, joista on jokainen nuori sekä sitten lapsiperhe joutunut maksaa sen matkalipuhinnan. No tänä päivänä, kun uutiset syöttää murhetta ja puhutaan lamastakin ja hinnat on vähän noussut, niin ei ole välttämättä kaikilla helppoa. Niin nyt lähdetään sitten talkoisiin mukaan. EU-meri, Merikarvian kunta ja Merikarvian kalakierros on saanut tämmöisen upean yhteistyöverkoston suomalaisista selkärankaisista yrityksistä, jotka haluaa olla talkoissa siinä, että autetaan nuorisoa voimaan paremmin. Ja se voi hyvin silloin, kun kannustetaan ne raittiin ilman harrastusten pariin ja kalareissuille. Niin nyt, hei hyvä yleisö, tiettekö mitä? Niin on järjestetty ilmaiset pussimatkat ympäri Suomea eri kaupungeista. Ja nyt mä nopeasti esittelen kaikki yhteistyökumppanit. Ja meidän pääyhteistyökumppani kaiken tämän keskellä on Saaka Travelin matkatoimisto, jonka kautta sitten voi ilmasi näihin pussikyyteihin paikan varata, mutta siitä tulee sitten lisäinfo toisella videolla. Mutta lähdetään täältä esittelemään. Oulun päästä rakennuspalvelu Kokko haluaa lähettää oman pussin tänne Merikarvia-jokipäivään. Ja Kokko rakentaa taloja sekä halleja. Ja ne tekee niin hyvää jälkeä, että kehtaa mennä sinne omille jäljille vielä tarkastelee myöhemminkin. Ja hei, Lapvolli Pyhännältä, Suomen suurin puuelementin valmistaja, niin ne haluaa lähettää Pyhännältä oman pussi ja pääsee sieltäkin nuoriso virkistymään. Ja Laukaasta lähtee kymppiremontin pussi Jyväskylän kautta Merikarvia-jokipäivää. Kymppiremontit on Keski-Suomen ja Etelä-Suomen yksi taitavin rakennusliike. Ne pitää asiakkaista hyvää huolta ja myyjätkin on mukavia. Ja hei, sitten Kuopiosta hatun nosto FH Energialle. FH Energia hoitaa nuoria mettiä ja siinä saadaan sitten lisätuotteena Kuopion taloihin lämpöä. Ja hei, Palokin lohilammet, iso hatun nosto. Siellä paikallinen kalastuskerho on halunnut lähteä tukemaan sitä, että nuoriso pääsee mukaan ja Kuopiosta pussi tulee nyt Merikarvia-jokipäivää. Ja sit Helsinki, Vantaa, Espoo hereillä. Täältä löytyy Salvos ja Lapeland. Tarjoo pussikyydi Helsingistä Hämeenlinnan kautta Tampereelle ja sieltä Merikarvia-jokipäivää. Salvos rakentaa Suomen hienoimmat hirsisaunat ja mökit. Ja sitten Lapellanilta. Sieltä saadaan saunat ja mökit, missä on renkaat. Ihan huikea konsepti löytyy myös sieltä. Kannattaa tsekata nämä. Turusta on toivottu jo vuosikaudet pussikyytiä Merikarvia-jokipäivää. Niin nyt Parotsi mahdollistaa tämänkin. Elikkä Turun keskusta lähtee pussi, menee Raision Parotsin ravintolan pihan kautta, sitten Raumalta ja Merikarvia-jokipäivää. Ja jos ette tiennyt, niin Parots valmistaa ylivoimaisesti näyttävimmät ja herkullisimmat hampurilaiset, mitä Suomesta löytyy. Ja ranukki on ihan sairaan hyvät. Ja hei, tää porukka, upeita firmoja, haluaa olla mahdollistamassa sen, että nuoriso pääsee kokoontumaan ja kalastamaan Merikarvia-jokipäivää. He haluaa olla yhteisissä talkoissa mukana puhaltamassa siihen yhteen hiileen. Tämmöstä me tarvitaan isolla rintamalla. Kaikki se aika, mikä me vietetään luonnossa, raittiissa ilmassa, niin se tulee korvainvälin hyvinvointina takaisin. Yöunet paranee ja saadaan kavereiden kanssa kokea niitä ikimuistoisia hetkiä. Hei, kaikki nämä linjat, ne tulee varattavaksi Saaka Travelin matkakauppaan. Vielä ne ei siellä näy, mutta ihan lähipäivinä eri vuorot aukee, kun saadaan ne, niin käykää siellä sivuilla ja somessa aina tullaan ilmoittaa, kun saadaan näitä vuoroja auki. Oon nopea, kerro kaverille. Valitettavasti, vaikka kuinka hyvää haluttaisiin, niin ihan kaikille ei pystytä matkaa tarjoamaan ja oli paljon paikkakuntia, mistä ei saatu järjestyä. Mutta jos siellä on joku yrittäjä, joka katot tätä ja sulla on pikkasen kassaa jäänyt ylimääräistä rahaa ja oot huolissaan siitä, että Suomessa nuoriso voisi voida vieläkin paremmin, ota yhteyttä, pistetään pussilinja vaikka tältä Kotkasta tulemaan. Ei muuta, kiva kun oot mukana, pidetään Suomi pystyssä, nähdään, palataan ja morjens.